viimeinen viikko Hankasalmella. Sen jälkeen pakataan laukut ja lähdetään Turkuun. Pääsit YouTubeen. YouTube. Joo, sä pääsit taas YouTubeen. Altti on taas YouTube-stara. Mun YouTube-stara ura jatkuu. Hä? Menee YouTube. Tää menee YouTube. Loittaa järkevää tähän videoon. Tota, me ollaan täällä urheilijoita. Pelkätään. Treenataan. Mahtava treeni menos. Hei! Mulla on 120. Säkin vaan kuvannut YouTube-videoa. Hei, hienot lasit, mitä teet työksi? Mä varastin sen lasit, kun sä varastit mun lasit. Aalto, mun pitää kahtaa mun tukkaan. Se on hyvin. Ei sä näy. Mitä? Hansu Skitourin eka osa kilpailu meitsi tuho. Tää on mun... Mä oon koko vuoden oottanut tätä kisaa. Mä en tullu hämi. Sä tuhoot. Pistetään tän klipin jälkeen se video, jos mä rynään jossain. Ne kuulu ollenkaan mihinkään. Ja... Ensimmäiselle väliajalle saapuu Espanjan oma poika Alejandro Heikkinen. Raskas! Ja Alejandro Heikkinen teki tää aivan ylivoimaiset pohjat tähän ensimmäiselle 1.5 kilometrin väliaikapisteelle. Ja sieltä saapuu jo kilpailun seuraavat osanottajat. Kovalan suunnistujien Elia Kiintola, Ylistaron kilpaveljen Julius Niemelä ja Ylistaron toinen kilpailija Kosti. Kosti Karjalahti. Ja Kosti Karjalahti tekee kyllä aivan uudet pohjat tähän väliaikapisteelle. Virgi ja Lotta Niukoski. Joo, ja kyllä tuosta Lotan tekniikasta selvästi huomaa, että vielä on voimaa jäljellä ja vielä kaikki lennustajat rupeaa, niin kyllä voi sanoa, että Lotta tulee tästä kyllä nyt kovaa jälkeä. Siilinjärven sisu huippulupaus Miittu Lehtonen on tullut kyllä aivan omaa vauhtiansa ja karkaa tuossa kameraltakin. Saatana. Ja vielä vaan! Hyvä Kosti, paina päinä! Siinä on Ilhe 15 metrin päässä! Välttyy! Kamera kulkee nopeammin nyt kisaaja. Ja Emilia Kiintola Hankamaan päällä tulossa viimeiselle väliaikapisteellä. Ja tekee naisten sarjan pohjat. Sieltä saapuu taka-ajava ryhmä. Minttu Lehtonen ja Lotta Niukoski. Paina
syötytään. Espanjalla täällä valitettiin huollosta, mitäs Ylistaron porukat, miten oli onnistunut? No huolto oli, en mä tiedä mitä se oli, mutta kyllä se on niin kuin ylipaino ylivoimaa. Ylistaron ylipaino. Oh, se tuli alamaisa ohi, mä säikä. Ei kuulemma tykkäänny siitä, että sä pysyt Lintu perässä. Lehtonen, mitkä fiilikset tällä näkymin? Oliks sä voittaja? En tiedä. Et ollut. Naisten sarja voittaja. Tuli kolmas. No anyways, mä olin selvisit. Joo, oli ihan mukavaa. Mut huomaa, että ei oo hiihtänyt. Mukavaa puuhaa vai mitä tytöt? Eikö se oo mukavaa puuhaa? Joo, oli helppoa, ei yhtään hapottan. Ihan kevyeltä. Joo. Helppoa, kivaa. Joo. Kyllä. Kynkset toimia. No, kaikki hyvin. Sääret oli ihan... Mä en tiedä, ramppas ehkä. Joo. Kaunis keli ja ilmassa suuren urheilujuhlan tuntua. Kyllä. Mikäs se parempaa? Hiihto. Hyvää päivää. Viikko on hyvässä vauhdissa. On jo keskiviikko tosin, mutta meillä oli eilen hiihtokisat. Tänään jatkuu sprintin merkeissä. Eli meillä on sprinttihiihdot tänään. Eilen meikä oli toinen. Toinen olin. Ja katsotaas miten tänään sitten menee. Täällä on tänään tullut aika paljon. On aika paljon oksia ladulla, mutta on liukkaat ladut, vaikka oksia löytyykin. Huu! Täällä on sprinttihiihto. Altti on kummun päässä. Tulossa maaliin jo. Hanne jo. Vielä. Männe. Hyvä, tulee. Täällä oli ihan kylmä. Altti. Mitä mieltä? Voitit just. Oikeesti mä kerrankin voitin jossakin jotakin. Niin. Mä en tiedä mitä vaan. Ihan oma juttu. Tänään on Tour de Hanksun vikapäivä. Kääkön yhteislenkki. 4,5 kilsaa täyttä tykitystä. Tasatyön aika lähes. Ei kun tää koko kisa on tasatyötä. On. Päivittö. En mä lukenut ohjeita. Niin. Mitäs meillä on kisaajiin? Niin, on? Täällä on Lotta ja Altti. Yes. Aara on tuolla jossain. Ja sit on Minttu, Julle ja Annukka löytyy vielä. Kyllä. Mahtavat kisaajat. On selvä. Toivottavasti joku jymyläinen katsoo tämän videoa. Ylpeä, ole ylpeästi jymyläinen. No silloin se viso osa kilpailu tunne. Älä kuva. Kato. Tää on se. Tää on sitä. Kumpi on voittanut kaksi edellistä? Kyllä se jymyllä mennyt. Hirkeellä ei oo hiihtojuttu. Sitten mikä se? Ei vaan täällä Hanksussa. Virkeä. Mä en oo hiihtänyt muita Virkeän maidalla. Voitteko kertoa parilla sanalla fiilikset kisasta? No sen kyllä äskettäin tasatyöntöä, mutta se on ihan kiva. Kunhan poskan lataan, niin on hyvä mieli. Pelottaa. Ei oo yhtään kisafiilis. Mulla on vaelluksen jälkeen ei oo suksi luistanut, mutta koitetaan nyt. Näillä fiiliksillä kisaan. Okei, kellot päälle! Paikoillanne! Valmiit! Hep! Ja siitä lähtee kisa mahtavasti liikkeelle. Hyvä! Hyvin jaksaa! Sinne lähti meidän huippuhiihtäjät. Sinne meni. Mä jään tänne nyt oottelee. En tiedä kauheella menee. Ehkä. Jos ne varttii tulis, niin olisi ihan mukava, ettei tuu kauhean kylmä.
Nyt on kisa mennyt ehkä 13 minuuttia, en ole kovin tarkkaa seuran kelloa. Eikä näy vielä ketään, nyt voisi pikkuhiljaa alkaa tulla. Mulla on aika kylmä. Ei, onko siellä? Sieltä tulee eka. Mä en vielä tiedä, ketä on. Sieltä tulee paljon porukkaa. Nyt on ruuhka-aika. Siellä on kärjessä Annukka Linnainmaa. Mun päivän ennakkosuosikki. Hyvä Annukka! Paina loppuun asti! Hyvin menee! No Annukka, seuraavana perässä tulee Aaro Hölsö. Hyvä Aaro! Vielä loppuun asti! Ja sitten tulee kaksi lampupäätä. Onkohan ne Altti ja Julle? Vahva veikkaus. Lähtee loppusuoralla seuraava Annukka. Julle ja Altti on tuolla. Loppusuoralla Altti. Ei ole jäänyt paljon Jullelle. Ja Minttu on perässä. Lotta ei näy. Annukka tulee sieltä maaliin. Yes, mahtavaa. Hyvä Annukka! Yes, hyvä löllö. Mahtavaa. Ja sieltä vielä Aaro tulee toisen maaliin. Hyvä Aaro! Ja noin toinen asia. Annukka, mikä fiilis? Hauskaa. Se on mulla lamppu ekan kilsan jälkeen, niin oli vähän jänskää, mutta sieltä tulee seuraavia maaliin. Sieltä tulee... Hyvä Altti, hyvä Julle! Julle ja Altti ja Minttukin tulee sieltä. Hyvä Julle! Hyvä Altti! Kolmosia! Kolmosia! No, wow! Hyvä Altti! Näin. Nyt on neljä. Ja sit Minttu sieltä. No niin, hyvä Minttu! Ja noin. Oi se, mä oon sellaista viidestiä. Otetaan viidestiä. Aaro, mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis, että... Ihan ei vaan riittänyt nyt voittuun. Aika lähellä oli kummissa. Oli se aika lähellä. Altti? Onko hyvä fiilis? Mitä? Onko hyvä fiilis? Ihan nyt on hyvä. Voitin Lottaan. Joo, Minttu! Lotta ei vielä näy. Joo, sä ei näy vielä. Mutta ei tuntunut pahalta vasta, kun ennen tuolla viimeistä vasta tuli suoraan. Joo, toi viimeinen suora oli ihan hirveä. Siihen piti vaan lykkää, ettei Minttu tullut ohi. Mut sitten selvä ero sinulle. Julle, miten sulla meni? Ei siinä. Tuntui vähän koko ajan täällä näin, että milloin alkaa kramppaa. Että oli pakko vetää silleen vähän tässä Altin perässä melkein koko matka. Julius peisä, siellä saisi suunnistusta, niin ei sen itse lähtenyt vetää, se olisi pummannut, mutta sitten tässä vikan suoralla Julle tuli ohi. Ei mahtunut enää mitään. Siellä näkyy Lottakin. Tulee se sieltä. Lotta uhos, että se voittaa. Ei ihan. Nyt jäi joku melkein 4 minuuttia. Minttu, miten sulla meni? Mä jäin vähän pojille tuolla. Ne paino kahdestaa. Ei ihan tasatyönnöllä pärjää. Pitää lähteä salille. Pitää lähteä salille. Sieltä tulee Lottakin vielä maaliin. Hyvä Lotta! Jees! Sieltä tulee. Mitä maalit? Lotta, miten meni? Vähän himmataan nyt. Siis mun sykkeeltä oli varmaan jotain leposykkeeltä. Kädet ei vaan. Ehkä te salilla. Ei oo. Saakin kannattaa lähteä salille. Mitä? Sunkin kannattaa lähteä. Joo. Kuka muu lähtee salille? Minttu. Joo. Me lähdetään salille. Welcome to the prize giving ceremony. Third place, representing Lapuan Virkia. Lotta Nivukoski. Second place, representing Siilinjärvi. Minttu Lehtonen. Ja representing Vuokatti, Sotkamojymi. Alejandro Heikinen. And first place representing
Helsingin Siilinjärven hiihtoseura. Julius Nämä! My friend! Onneksi alkaa. Kiitos. Saako syödä? Saa tuulettaa! Ota! Haluaisin erikoismaan sukkamajumman! Minun rakas seurani! Tuleeko tää annetaan erityismainen? Tää tulee YouTuben video oikeesti. Nyt on se hetki, kun hyvästellään Hankasalmi ehkä puoleksi vuodeksi, ehkä koko loppu lukioksi ja elämäksi, mutta sieltä tulee juni ja lähdetään pois täältä. Tipa loski, tabakusokki, adidas kasokki.